Oliks jollain pommi? Onks mä ainoa jäljellä? Pommi, mut tuossa vittu autos nipa. Vittu! Mitä vittu sä teet? Shit, tulpa kiinni nyt, kun on tiukka paikka. Shit, tulpa kiinni. Tulee selkää. Shit, tulpa kiinni. Kato call out. No! Ei. A ja B, how hard can it be? Missä se pommi on? Se on siellä alla. Siitä Ota vasemmalle. siinä. Siellä on autos nipa. Missä? Onko se tulee 3? Missä on pommi? Katso Siellä- karttaa! Joo. Taas löytyy. Maltelee. Nyt se varmaan backs ja... Niin. Et siinä! Pentys! Mitä vittu tie mistä on peli? Pommella! Laita pommella! Pommella. Vittu tää on paska peli. Se oli taktinen. Laita se pommi alas! Laita pommi, sulla on 5 sekuntia, laita pommi! Laita. Ja se... Oi! Ei! Tulepa kiinni oikeesti. Mä kuulun niitä vitu askeleita.